Jokerit esitteli illan SM-liigaottelussa siis Ässiä vastaan uuden pelaajalahjakkuuden 16-vuotiaan Teemu Pulkkisen. Pulkkinen pelasi uransa ensimmäisen ottelunsa liigassa ja heti Jokereiden ykköskentän laidassa. Pulkkista pidetään yhtenä Suomen jääkiekon suurimmista lupauksista. Pulkkinen on nuorin tällä kaudella liigassa pelannut pelaaja. SM-liigan historian nuorin liigapelaaja on kuitenkin Ässien Jesse Joensuu, joka debytoi liigassa 15-vuotiaana syyskuussa 2006. Joensuutakin nuorempana liigaotteluun on pukenut maalivahti Kari Lehtonen, joka aukoi Jokereiden vaihtoaition luukkua lokakuussa 1999 ottelussa Pelikanssia vastaan. Kaikkien aikojen nuorin jääkiekon pääsarjassa pelannut kiekkoilija on Lukon Jukka Haapala, joka pelasi vuonna 1964 ensimmäisen mestaruussarjaottelussa ollessaan 14-vuotias. Pari tuntia ennen peliä, niin siinä oli se suuri jännitys, mutta sitten kun päästiin askiin, niin sitten mentiin ihan täysin. Omaa peliä en voi olla tyytyväinen, että pari tyhmää jäähyy ja onhan tämä ihan eri vauhti täällä. Tämä on järkevää peliä, että juniorissa mennään vähän enemmän, mutta täällä pelataan järkevää, mutta onhan täällä vauhti kovempi. Jokereiden ja Ässien välisen ottelun avauserä oli maaliton. Toista erää oli pelattu reilut 13 minuuttia, kun Tapio Sammalkangas laukoo Ässät 1-0 johtoon. Teemu Pulkkiselle avautui muutama mahdollisuus tehdä Jokereille tasoitusmaali, mutta vielä ei ollut juniorin sihti kohdallaan. Pulkkinen on kuitenkin kaukalossa todistamassa, kun Joey Tenute erän viimeisellä minuutilla tasoittaa pelin 1-1. Kolmannessa erässä Marko Luomala ja Matti Kuusisto tekevät Ässille maalin mieheen, Jokereiden onnistuessa maalin teossa vain kerran. Näin Ässät voittaa Jokerit 3-2.